Kuka se siellä lattialla seistä töröttää? No niin. Pizzalaatikkona vanha kunnon. Ei erikoisuuksia. Turhia. Oi, oi, oi. Täytyy nyt heti sanoa, että ei paskemman näköinen. Reunat. Aika hyvät pullejat on. Oho. Todella ohut pohja. Ja rappeja. Leveät on reunat. Pepperoni, juda, salamitahna, herkkusieni, oregano, mustapippuri, valkosipuli. Yllättävän iso. Ja koskematta sukulasta läpi. Jyrki, tuus kattoo. Nyt on priimaa, vai mitä mieltä? Tää saa mut jo onnelliseksi, mahtavaa. Hieno meininki. Voi pyhä sylvi. Yhdet parhaimmista reunoista, mitä on nähnyt. Joo. Täytemäärä 5/5. Oho. Sehän lurahti. Pohja on jäänyt ehkä millin verran raaaksi tässä pohjan ja täytteiden välissä näin märkää. Ei haittaa. Tämä on pakko olla itse tehty pohja, koska tää on ihan helvetin hyvä. Tässä on niinku sitkoa. Huhhuh, on hyvä. Täällähän luki näin, että Heinosen leipoma, Joensuun paras pizza. Sanomalehti Karjalaisen pizzatestin ykkössija 2021. Pisteet 4.5/5. Ei huono. Siis tää on ihan... Sun pitäis maistaa tätä ihan vaata pohjan takia. Tää on erilainen, mitä sä oot syönyt. Tää on niinku... Tässä on tämmöstä... Vaikka tää on ohut, niin tässä on tämmönen purutuntuma. Tämmönen... En oo törmännyt oikein ennen. Jännä, outo. Perin outo. Pistetäänkö palaa tulemaan? Jännä, siinä on purtavaa. Tai niinku, en tiedä. No, oli hyvä pohja. No jep. Eikö? Me voisi sanoa, että tää saattaa olla paras pohja reuna kombo, mitä me oon syönyt ikinä. Tää on aivan pirru hyvä. Se on yhteisemmän normaali. Ei ookaan. Hyvin epänormaali. Se on maulla. Oh. Teikö mieleen sanoa, että Joensuu on Suomen pizzapääkaupunki? Tomaatti kastikki, sekin on aika... Tää on hyvä. Tää on helvetin hyvä. Tomaatti kastikki. On tomaatti kastikki. Joo, ei nyt... Jos ja kun tarkastellaan tätä pizzaa nyt hiukan lähemmin. Täytemäärä. Aivan täydellinen. Juusto pohjalla, täytteet päällä, juustoa on just sellainen, no mitä me sanoisi, oikea oppinen, vajaa kourallinen, ainakin oma kourallinen. Maku, on makua, on makua. Paha sanottu toi mattikastike, tää varmaan peittää taas vähän kaiken alleen, mutta ei anneta se nyt haitata. Sitten itse parhaaseen. Hän täällä. Reunat. Ei löydy joka paikasta nimittäin. Näin pulleita pizzareunoja. Ei varmaan niinku löydy, jos nohetaan napolilaiset räpellykset, niin ei tällaista niinku oikeeta pizzareunaa, niin en muista nähneeni. On tummaa, pizzaunin lämpö on siis aivan optimi. Pohja on ohut. Silti hyvin rapea. Ei tässä oikein nyt
Tässä on nyt semmonen esitys, mikä menee tonne Kouvolan Bravo kanssa aika liki. Ai saatana. En keksi mitään motkotettavaa sinällään. Jos nyt jotain, niin itse suosin tuoreen herkkusienen sijaan purkkiherkkusientä pizzassa. Mutta ketäpä helvettiä se nyt kiinnostaa. Tuossa on heti kun meni autoon Loota kanssa, tajus, että tuoksu on ihan hito hyvä. Eikö se ollut näin? Kyllä. Se on juuri näin. Siitä tietää jo, että ei voi mennä ihan perseelle. Kaikki toimii. Ei mitään. Ei mitään. Se on sanottava, että Kouvolan pizzeria Bravo kanssa samalle tuonne portaalle seisomaan pisteiksi antaisin. Ai niin, plussaa, mutta oli todella hyvä fantasiapizza, täytevalikoima. Hiukan eri luokkaa kuin esim. Valliravintolassa. Tai en tiedä, vei näytti siltä. Mut joo, pisteet. 12,5 euroa vielä hinta. 3 täyttä fantasia, mikä on aika edullinen tällaisesta tuotteesta, niin ei auta antaa muuta kuin 9-. Nyt mennään sen ihan huipulla. Pizzeria Bravokaa, yhtä hyvä. Ihan, tää siis tää taikina ihan next level. Ei muuta, kiitos, hei.